satama. Fiskhamnen. Hyvät matkustajat, pyöräily, rullaluistelu ja lautailu on metrossa kielletty. Vesta passagerare, te pyydetät sykta, atopat rullistuun o krylteen i metron. Herttoniemi, härttonies, siilitie. Itäkeskus. Tämä juna jatkaa Puosaareen. Kurja päivä, sairaan mälsä koulupäivä. Taas oli meillä pistarit, vaik niistä tykkää vaan hikarit. Piti tietä niinku havupuista, mut enhän mä niistä mitään muista. Ei kiinnosta noi ihmepuut, eikä jotkut ihmisen ihmeluut. Aikuispäät. Emilia. On tavallinen.